Näin saavut Jyväskylän Setan toimistolle. Jyväskylän Setan toimisto sijaitsee kansalaistoiminnan keskus Mataran tiloissa. Kyseessä on tämän näköinen rakennus. Mataralle saapumissuuntia on useita ja videolla käydään läpi nämä seuraavat reitit. Videon reuna on värikoodattu sen perusteella, että mistä suunnasta sä oot tulossa ja mikä reitti kannattaa sen perusteella ottaa. Reitit käydään läpi kuvassa olevassa järjestyksessä, eli sininen, keskusta, vihreä, Tourulantie, keltainen, Rosokinkatu ja vaaleanpunainen, Seppälä. Rakennuksen sisäpuolella liikkumiseen ohjeet tulevat viimeisenä. Mikäli saavut keskustasta, kannattaa käyttää Kinakujan sillan reittiä. Kinakujan sillan suunnasta saapuessa ylitä ensin silta. Sillan toisella puolella seuraat tietä eteenpäin, sinua tulee vastaan tämä vihreä kyltti. Käänny oikealle Mataran pihalle ja seuraa punertavan rakennuksen viertä niin pitkään, että pääset kääntymään oikealle. Tämän käännöksen jälkeen ovi löytyy edessäsi olevasta nurkasta. Jos saavut bussilla esimerkiksi Seppälästä tai Vaajakoskelta, bussi jättää sinut todennäköisesti Tourula 1 pysäkille. Jos saavut Tourula 1 pysäkin suunnalta, käänny vaan takanasi olevalle polulle ja lähde rakennusta päin. Polun päättyessä käänny oikealle niin, että roskakatos jää sinun vasemmalle puolelle ja käänny katoksen ohittamisen jälkeen vasemmalle. Seuraa jalkakäytävää suoraan etuovelle asti. Jos saavut esimerkiksi Huhtasuon suunnasta, bussisi jättää sinut todennäköisesti Rosokinkatu 1 pysäkille. Rosokinkatu 1 pysäkiltä käänny vasemmalle nestehuoltoaseman suuntaan ja kävele tietä eteenpäin niin pitkään, että tulet risteykseen. Käänny tästä oikealle ja etene kävelytietä seuraavaan risteykseen. Käänny vasemmalle ja seuraa tietä parkkipaikan ohi. Parkkipaikan ohitettuasi käänny oikealle ja seuraa tätä jalkakäytävää etuovelle asti. Jos saavut Seppälän suunnasta, kannattaa kulkea Tourulantien reittiä. S-Market Tourulan edestä käänny ensin Volt Marketin suuntaan ja seuraa tietä Suojatien yli. Jatka kävelytietä eteenpäin, kunnes tulet risteykseen. Käänny tästä vasemmalle. Seuraa tätä tietä, kunnes olet ohittanut parkkipaikan ja käänny sitten oikealle. Tämän jalkakäytävän päässä on etuovi. Mataralle löydettyäsi on aika etsiä itse toimisto. Etuovesta sisälle päästyäsi kävele eteenpäin Mataran aulan läpi, kunnes sinua tulee vastaan ovi. Käänny tästä vasemmalle ja nouse portaita ylös toiseen kerrokseen. Portaat noustuasi käänny oikealle ison A-kirjaimen suuntaan. Sohvan ohitettuasi käänny uudestaan oikealle ja seuraa käytävää niin pitkään, että Jyväskylän Setan ovi tulee vastaan. Tervetuloa käymään!